Tänään on jouluaattoaamu. Olemme täällä Oradeassa eräässä seurakunnassa. Saimme täältä keittiön ja juhlatilat käyttöömme jouluaattoaterialle. Ja nyt esittelenkin teille sitten keittiön. Eli ulko tästä kautta saavumme keittiön. Täällä ovat meidän kokkikolmosemme Karla ja Tea. Tässä on meidän hieno keittiömme. Täällä on hyvin tällaista eksoottista lähetystunnelmaa. Karla juuri kuorii perunoita. Batatas, potatoes. Ja joululeipää. Nyt tässä on mausteilla kardemummaa ja kanelia, koska kaupasta ei löytynyt mitään muuta. Ja Taina oli laittanut meille sitä. Ihanaa, Taina. Salmao. Salmao. Ike mais. Mitäs muuta meillä on tarjolla? Ike mais, nostemos hoise. Lihapullia. Perunalaatikkoa löytyy ja sitten lanttulaatikkoa. Lanttulaatikkoa. Ja mitäs muuta? Missäs meidän suomiherkut? Salat. Salat. Yes. Oi. Viljapossun pikkukinkku. Meillä on 2 kiloa joulukinkkua. Sitten meillä on myös sinappia. Ja jälkiruoksi on para sobremesa nós temos fruta de salata, salada de frutas. Hedelmäsalatti ja sitten kermavaahto. Ja sitten meillä on myös piparkakkuja, klökkiä ja suklaata. Eli tällainen ja tällä meillä joululaulut soi. Tässä meidän juhlapöytä. Hyvää joulua!